Hyvää huomenta, ystävät, kollegat. Kuten huomasitte siinä alkuperäisessä ohjelmassa luki, että seminaarin avaa Juha Hannikainen. No, hän ei ole ruvennut muistuttamaan minua vielä. Eli eikä tässä ole mikään identiteettikaappauskaan kyseessä. Eli Juhalle tuli este tässä viime metreillä ja olemme nyt Juha Henrikssonin kanssa, joka on vetänyt seminaariryhmää, niin tehneet tämmöisen päivän työjaon. Eli minä avaan tämän ja toimin päivän aikana tuonne cocktailtilaisuuden loppuun asti ikään kuin tilaisuuden isäntänä ja myös tuossa lounaan jälkeen voidaan tämän juontamispuolen, kun Juha joutuu sitten lähtemään rientämään loppuiltapäiväksi muihin askareisiin. Ohjelma on hyvin perinteinen siltä osin, että pidämme tuossa reilun tunnin päästä tämmöisen jaloittelutauon ja sitten tuossa 12:30 maissa noin, niin lähdemme omakustanteeseen lounaalle, palaamme tänne, annamme välillä puheenvuoron arkistopäivän työryhmälle, joka tulee julkistamaan taas päivän yhtenä kohokohtana nämä palkitsemiset vuoden arkistoteon ja siihen liittyvät mahdolliset kunniamaininnat. Ja sitten ohjelma jatkuu kahvin jälkeen tuonne noin 16:00 ja sitten siirrytään yläkertaan verkostoitumaan vapaimmissa muun merkeissä. Tuolla lukee hämärästi tuolla flappitaululla nämä wifi-yhteydet, mutta sanon ne nyt tässä, jos haluatte kirjoittaa ylös. Eli käyttäjätunnus on pienillä T-talo yhteenkirjoitettu ja sitten salasana on Antti Cecilia 9 Zakarias 6 David. Ja sen kummemmin venyttämättä, tai voin todeta, että seminaarityöryhmä on osannut houkutella melkoisen porukan. Meitä on täällä näin jossain 120-130 välillä, että se kertoo jo, että aihe on kiinnostava, aihevalinta onnistunut. Ja vielä ennen kuin annan Juhalle puheenvuoron, niin haluan toivottaa meidän virolaisen sisaryhdistyksen kaksi edustajaa tervetulleeksi. Tämä taas yhtenä askeleena vähän taas aktivoida tätä yhteistoimintaa eteläisen naapurin maan kanssa. Ja toivottavasti voivat viedä hyviä terveisiä palattuaan sinne Viroon. Mutta nyt Juha, saat puheenvuoron. Kiitos. Joo, kiitos Kent. Minä arkistoyhdistyksen tämän seminaarityöryhmän edustajana tässä kerron ihan lyhyesti tästä vielä ohjelmasta ja sitten toimin tämän aamupäivän session puheenjohtajana. Eli yritimme kasata tämmöisen monipuolisen paketin tähän uuteen tiedonhallintalakiin liittyen, että sitä tarkastellaan tässä hyvinkin erilaisista näkökulmista. Eli meillä on ensin tämmöistä enemmän niin kuin lainsäädäntöön ja sen täytäntöönpanoon liittyvää. Sitten pääsee tämän alan ammattilaisnäkökulma esiin. Meillä on Pekka Henttonen, joka opettaa, ja sitten on tiedon ja asiakirjahallinnan ammattiyhdistyksen näkökulmaa. Ja sitten on tämmöistä sekä tämän tiedon tuottajia että käyttäjiä. Eli meillä on tutkijanäkökulmaa ja sitten on kahden organisaation niin kuin näkemyksiä siitä, että mitä tämä heidän organisaatiossaan tämä uusi laki, sen täytäntöönpano tarkoittaa. Toivottavasti viihdytte ja saatte täällä uusia ajatuksia, kokemuksia. Voitte myös sitten kahvitaukojen aikana jakaa ja verkostoitua. Mutta tosiaan tämän päivän ensimmäisessä sessiossa meillä on tämmöinen enemmän lainsäädäntöön ja sen täytäntöönpanoon keskittyvä
kahden esityksen paketti. Meillä on valtionvarainministeriöstä Riitta Autere ja Veli-Matti Pussinen sitten taas Kansallisarkistosta, koska nyt tähän arkistolakiahan ei uudistettu tämän tiedonhallintalain yhteydessä tässä vaiheessa, että arkistolaki nykyinen on edelleen voimassa, että siinä tietysti on tiettyä uudistamistarvetta. Itsekin koen sen vahvasti, että on tiettyä epämääräistä väkisinkin, kun osa menee uuden lain mukaan ja osa sitten vielä vanhan lain mukaan. Mutta mä päästän nyt Riitta Autereen kertomaan tästä tiedonhallintalain täytäntöönpanosta, että valtiovarainministeriöllähän on siihen liittyen ollut esimerkiksi webinaareja ja tietysti tarvitaan suosituksia tiedonhallintamallin rajapintojen toteuttamiseen esimerkiksi, että kaikki kuitenkin uudistuu aika merkittävällä tavalla, mutta tiedän, että teillä on ministeriössä hyvät suunnitelmat ja tiekartat, että miten tätä täytäntöönpanoa viedään eteenpäin.